Olet tervetullut seuraamaan tätä luentoa, jonka olen otsikoinut Kohottakaa lippu merkiksi kansoille. Tämä nauhoitus tulee ensin kerran katsottavaksi juhannuspäivänä lauantaina vuonna 2020. Ja juhannuspäivä on muun muassa Suomen lipun päivä. Joten tämän luennon keskiössä on lippu, puhun myös vaakunasta ja ennen kaikkea näiden herallisista viestistä, myös hengellisestä näkökulmasta. Lippu on keskiössä myös Jumalan sanan ilmoituksessa. Tämä otsikko tälle luennolle tulee Jesajan kirjan luvun 62 jakeesta 10. Lähtekää, menkää ulos porteista, valmistakaa tie kansalle, valmistakaa, tasoittakaa valtatie, raivatkaa pois kivet, kohottakaa lippu merkiksi kansoille. Maailman ääriin saakka Herra on kuuluttanut, sanokaa tytär Sionille, katso sinun pelastajasi saapuu, hän kuljettaa mukanaan työnsä palkkaa, johdattaa niitä, jotka on omikseen hankkinut. Jesaja 62, jakeesta 10 ja mukana myös jae 11. Jesajan kirjan loppuluvut on hyvin eskatologispainotteisia, eli maailman historian loppuvaiheisiin painottuvia, siis ennen Jeesuksen paluuta. Monet näistä Jesajan eskatologisista teksteistä eivät ole siis vieläkään toteutuneet. Tässäkin voidaan ymmärtää, sanokaa tytär Sionille, katso sinun pelastajasi saapuu. Hän on Jeesus, Jeshua, hänen nimensäkin tarkoittaa hebrainen nimi, Herra pelastaa, Herra vapahtaa. Hän kuljettaa mukana työnsä palkkaa, johdattaa niitä, jotka on omikseen hankkinut, eli jo pelastanut. Mitä ilmeisemmin tämä liittyy vielä toteutumattomaan näkökulmaan, ja nyt kehotetaan liputtamaan ja pitämään lippua merkkinä kansoille. Ja niin kuin mainitsin, tuo lippu menee Raamatun ilmoituksessa hyvin ytimeen. Mitä pitää liputtaa? Elävää Jumalaa, Jumalan sanaa, hänen tahtoansa ja ennen kaikkea ilosanomaa evankeliumia Jeesuksesta, Kristuksesta. Lippu menee Jumalan omaan nimeen saakka. Tämä lipputeema Raamatun ilmoituksessa. Toisessa Mooseksen kirjassa luvussa 3, sen jakessa 14, sen loppuosassa jakeseen 15 on seuraavanlaiset Jumalan sanat ja Mooseksen ja Jumalan välinen keskustelu. Näin sinun tulee sanoa israelaisille. Tätä edeltää se, että kun Mooses saa tehtävän tuossa palavan pensaan juurella, Siinain autiomaassa, lähteä johdattamaan israelaiset pois Egyptin orjuudesta, niin Mooses kysyy, kun minä menen israelaisten luokse, he kysyvät minulta, kuka sinut lähetti? Mikä on hänen nimensä? Egyptiläiset tunsivat kaikkien jumalinsa nimet. Ja nyt ihan oikeutetusti Mooses arvioi, että tätä tullaan kysymään häneltä. Onko sulla nimi? Ja nyt Jumala vastaa tällä tavalla Mooseksen kysymykseen. Näin sinun tulee sanoa israelaisille, minä olen on lähettänyt minut teidän luoksenne. Jumala sanoi vielä Moosekselle, sinun tulee sanoa israelaisille, Jahve, Herra teidän isienne Jumala, Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala, on lähettänyt minut teidän luoksenne. Se on oleva minun nimeni ikuisesti ja sillä nimellä minua kutsuttakoon sukupolvesta sukupolveen. Nyt meidän nykyisessä kirkkoraamatussa, vuoden 92 käännöksessä, selitetään tätä Jumalan nimeä seuraavalla tavalla. Minä olen, hebreaksi Ehje, viittaa Jumalan nimeen Jahve. Ehje merkitsee, minä olen Jahve, hän on. Ikään kuin Jumala puhuu itsestään, hän sanoo, minä olen, ja kun häntä puhutellaan, niin hän on. Ja tuohan on ikään kuin
keskenjäänyt lause. Mutta näin olen ymmärtänyt alkukielen tuntijoilta, niin 7 kertaa jo vanhan testamentin ilmoituksessa Jumala antaa tuolle hän on Jahve nimelle täydennyksen. Millainen hän on? Ja nämä kohdat, 7 kohtaa, ovat seuraavissa paikoissa Raamatussa. Ensimmäinen, hän on, joka näkee. Ensimmäisen Mooseksen kirja, luku 22:14. Kaikki näkevä, elävä Jumala. Toinen, hän on, joka parantaa. Toinen Mooseksen kirja, luku 15:26. Kolmas kohta, hän on sotalippu. Toinen Mooseksen kirja, luku 17:15. Tähän lippuun, joka liittyy siis Jumalan nimeen, palaan hetken päästä. Tuomarin kirjan luvussa 6:24. Hän on rauha. 5. kohta. Hän on, joka paimentaa. Psalmi 23:1. 6. kohta. Hän on vanhurskas. Jeremia 23:6. Ja 7. Hän on läsnä tai hän on täällä. Hesekielen kirjan luku 48:35. Kaikki, voi sanoa poikkeuksetta, sellaisia täydennyksiä Jumalan nimeen, jotka luovat turvallisuutta, jotka ovat armollisia ja jotka ovat rohkaisevia. Jokaisesta hän on kohdasta tässä yhteydessä voisi pitää oman Raamattu luentossa. Palaan tuohon kohtaan 3. Hän on sotalippu. Tuossa toisessa Mooseksen kirjan luvussa 17 kerrotaan tilanteesta, jossa israelaiset on vapautuneet Mooseksen johdolla Jumalan voimasta lunastuksen kautta Egyptin orjuudesta ja ovat matkalla Siinain niemimaalla. Refidim-nimisessä paikassa amalekilaiset käyvät hyökkäykseen israelaisia vastaan. Mooses, Aaron ja Hur nousevat vuorelle. Ja sitten kerrotaan, että niin kauan kun Mooseksen kädet olivat ylhäällä, oli israelaiset voitolla. Mutta kun Mooses väsyi, niin amalekilaiset pääsivät niskan päälle. Mutta Aaron ja Hur oli nokkelia kavereita. Ne pisti kiveen Mooseksen takapuolen alle, hän istahti siihen ja kannattelivat Mooseksen käsi. Näin israelaiset saivat voiton heitä vastaan hyökänneistä amalekilaisista. Jotenkin tässä on sellainen mielestäni kaunis kuvaus siitä, kuinka me voidaan joskus väsyä. Väsyä jopa rukouksessa. Ja me tarvitaan toisten tukea, jotka kannattelevat meitä. Ja näin me selviämme niistä tilanteista yhdessä. Mutta palaan tähän Jumalan nimeen. Siis vanhassa testamentissa 7 kertaa Jumala antaa jatkona, millainen hän on. Ja 7 on Raamatun lukusymboliikassa täydellisyyttä osoittava luku. Ja Johanneksen evankeliumissa Jeesus 7 kertaa käyttää itsestään ilmaisua, minä olen. Jumalan nimeä, joka herätti paheksuntaa aikalaistensa keskuudessa, koska laki kielsi sitä turhaa mainitsemasta, mutta Jeesuksella oli oikeus siihen, koska hän oli inhimillisen olemuksen lisäksi, hän omasi myös jumalallisen olemuksen. Sikisi pyhästä hengestä Jumala Jumalasta, syntyi neitsyt Marjasta, ihminen ihmisestä. 1 persoona, 2 olemusta. Ja niinpä Jeesus sanoi 7 kertaa, minä olen elämän leipä, minä olen maailman valo, minä olen lampaiden portti, minä olen hyvä paimen, minä olen ylösnousemus ja elämä. Minä olen tie, totuus ja elämä. Minä olen tosi viinipuu. Jälleen kaikki rohkaisevia,
armollisia, pelastukseen liittyviä asioita. Minä olen tietotus ja elämä. Ei kukaan tule isän tykö muuten kuin minun kautta. Ja tie on auki. Kääntyä Jeesuksen puoleen. Tunnustaa syntinsä, uskoon anteeksi. Päästä sisälle Jumalan armosta, anteeksiantamuksen kautta pelastukseen. Tämäkin kohta, muun muassa näistä Jeesuksen minä olen kohdista, äärimmäisen armollinen ja aivan pelastuksen ytimessä. Mutta Jumalan nimi liittyy siis myös lippu, itse asiassa sotalippu. Ja tuon Refidimissä käydyn taistelun jälkeen, jonka israelaiset voittivat, niin Jumala, Mooses asetti kivi muistomerkin ja sen teki Jumala, teki sen Jumalan kunniaksi ja siinä hän sanoi, Jumala on sotalippu. Ja mitä lipuilla tehtiin tuohon aikaan taistelussa? Ne olivat viestivälineitä. Silloin kuultiin päivällä näköolosuhteet. Viesti kertoi, lippu kertoi, mikä joukko. Lipun liikkeillä viestiteltiin, toiset oli torvet. Ja näin voitiin hallita noita joukkoja tuolla taistelulta tantereella. Ja nyt rohkenen ajatella, että tämä Jumalan nimi, hän on sotalippu tai lippu. Voisi tänä päivänä rohkaista meitä niin, että kun me toimimme niin kuin hänen sanansa ilmoittaa, niin me olemme taistelussa, jossa hän on mukana ja hän voi meitä auttaa. On se oma yksityisen elämän kamppailua tai kansakunnan kamppailua. Jumala suo meille ihania, seesteisiä aikoja, iloja ja riemuja. Ja sitten enemmän tai vähemmän aikoja, jossa me tarvitsemme hänen apuaan. Ja nyt hän kohottakaa lippumerkiksi kansolle, joka viittaa Jumalaan, hänen nimensä ja Jeesus on Jumala. Hän on meidän auttajamme ja hän on myös se, mitä me saamme olla liputtamassa, eli kertomassa hänestä evankeliumia. Jatkan lipputeemaa ja meen Israelin lippuun. Ja siniseen ja valkoiseen väriin juutalaisuudessa. Tallit, rukouskuivi, joka tässä peittää juutalaisen miehen pään. Hän vetää sen, peittää päänsä ennen kuin rukouksen. Muilla on hattua ja kipaa päässä. Hänellä on tallit, rukouskuivi. Ja varmistin nämä asiat 2017 syyskuussa Israelin raamattuseuran toiminnanjohtaja pastori Viktor Kalissarilta Oronmyllyn toimintakeskuksessa Israel-tapahtuma-yhteydessä. Ja tuo tallit rukouskuivi, siitä tulee tämä Israelin lippu. Ja nuo rukouskuivin värit, sininen ja valkoinen, liittyvät pyhään ja armolliseen Jumalaan. Ja sinistä juutalaisuudessa käytetään symbolisoimaan jumaluutta, koska sininen on taivaan ja meren väri. Useiden rappini viisaiden mukaan sininen on Jumalan kunnia ja kaikki valtiuden väri. Tuon taivaan Jumalan väri Jumalasta käyttää Raamatussa usein nimitystä taivaan Jumala. Ja tämä tulee esille muun muassa tämä sininen väri toisen Mooseksen kirjan luvusta 24 kesä 10, jossa Jumala tekee liiton Siinailla Israelin kansan kanssa. He näkivät Israelin Jumalan ja se, millä hän seisoi, oli kuin safiirikiveä, kirkas kuin taivas itse. Tämän safiirikiven nimi tulee kreikan kielen sanasta sapheiros, sininen. Ja sininen on safiirin arvostetuin väri. Nyt tuo sininen jumaluuden, taivaan, kaikkivaltiuden väri näkyy Israelin
lipun heraldiikassa. Eli heraldiikka tarkoittaa sitä, että tässä tapauksessa lipulla halutaan viestiä jotakin asiaa, ja tuo lipun suunnittelijat ovat halunneet viestiä sinisellä Jumalan kaikkivaltiutta ja Jumalan kunniaa. Ja valkoinen juutalaisuudessa on Jumalan puhtauden väri. Jumalan kunnia, pyhyys ja hänen puhtautensa. Ja nuo vaakasuorat siniset ja valkoiset viivat Israelin lipussa kuvaavat taivaan ja maan välistä yhteyttä. Kuinka tuo pyhä Jumala on yhteydessä maahan ihmiseen. Jotenkin tulee tällainen Jumalan armollisuuden näkökulma tässä esille. Mennään Suomen lipun ja mennään Suomen lipun historiaa. Itsenäisyyden ajan ensimmäinen lippu. Se oli punaisella pohjalla ollut Suomen leijona, niin sanottu Suomen leijona. Ja tätä lippua käytettiin toukokuun loppuun asti. Tämä siis otettiin käyttöön itsenäisyyden alkuvaiheessa 1917 joulukuussa. Ja sitä, anteeksi, tämä hyväksyttiin 1918 tammikuussa senaatissa. Ja tämä oli käytössä aina toukokuun loppuun 1918, jolloin siniristilippu hyväksyttiin Suomen valtiolipuksi. Ja tuossa lipussa oli vielä paikallaan kruunu tuon Suomen leijonan päällä. Ja tämä kruunu poistettiin vasta 1920 helmikuussa, kun hyväksyttiin valtioneuvoston päätös tuon kruunun poistamisesta. Ja samalla vaakuna sijoitettiin lippua varten neliskulmaiselle pohjalle tuon ristin keskelle. Ja tässä kuvassa on kielekkäinen valtiolippu vuodelta 1920. Ja tämän lipun, kielekkäisen valtiolipun nimi oli vuoteen 1978 saakka. Tuolloin tehtiin lippulain uudistus, sotalippu. Ja nyt siihen ajatukseen, joka syntyi itse asiassa minulle kaatuneiden muistopäivänä, kun katselin aamiaisella Suomen lippua. Oltiin silloin vuokralla Kuopiossa pienessä kaksiossa vaimoni Johannan kanssa. Ja kun katselin tätä Suomen lippua, niin jotenkin tuli tämä näkökulma tuohon Israelin lippuun. Ja tämä oli 17.5.2015, jolloin tämä tapahtui. Ja jotenkin rupasi elämään. Mun mieleeni nousi Stefanoksen puhe. Ja tuo kerrotaan apostolien teoissa luvussa 7. Ja tuossa Stefanos, tuo ensimmäinen marttyyri, josta meille kerrotaan Raamatussa, tuo diakoni evankelista, niin hän lainaa puheessaan Jesajan kirjan luvusta lukua 66. Ja se kuuluu näin. Taivas on minun valtaistuimeni ja maa minun jalkojeni koroke. Millaisen talon te rakentaisitte? Minun rakentaisitte, sanoo Herra. Mikä olisi minun asuinsijani? Olenhan omiin käsin tehnyt tämän kaiken. Te niskuroijat ympärileikatut, mutta sydämeltänne ja korviltanne pakanat. Aina te olette vastustamassa pyhää henkeä, niin kuin isänne, niin myös te. Nyt Jumala tässä Stefanoksen puheessa, Stefanoksen kautta, antaa Jesajan kirjan sanan Uuden testamentin diakonille. Taivas on minun valtaistuimeni ja maa koroke minun jalkojeni alla. Millain sen talon te minulle rakentaisitte, sanoo Herra, mikä olisi minun asuinsia? Tuo pyhä, kaikkivaltias, ääretön Jumala, taivaan ja maan Herra, luoja ja ylläpitäjä. Häntä ei voi sovittaa mihinkään rakennukseen, ja silti häntä voi palvella kaikkialla myös rakennuksissa. Mutta hän on ääretön. Vanhemmassa käännöksessä vuoden
38 Uuden testamentin käännöksessä käytetään sanoja, millaisen huoneen te minulle rakentaisitte? Mikä olisi minun asuinpaikka? Ja nyt evankeliumin sanasta voidaan ymmärtää, että tuo ääretön kaikkivaltias Jumala tulee ihmisen sydämeen, josta Raamattu käyttää nimittä huone. Ääretön äärelliseen asumaan. Käsittämättömän suuri armo ja etuoikeus, kun nöyrtyy elävän Jumalan edessä ja turvautuu Herraan Jeesukseen, Kristukseen, Jumala meissä, tuo ääretön äärellisessä ihmisessä. Tuo sininen väri Suomen lipussa, Jumalan pyhyyden ja kaikkivaltiuden väri, majesteetin väri, taivaan Jumalan väri. Sitten risti. En tiedä toista lippua, jossa Jumalan pyhyys ja Jumalan armo ja rakkaus näkyisi yhtä vahvasti. Sininessä hänen pyhyytensä kaikkivaltiudessa ja ristissä hänen armonsa ja rakkautensa. Ja valkoinen, hänen puhtautensa väri, jonka hän lahjoittaa jokaiselle Jeesuksen seuraajalle. Jeesuksen pyhyyden ja puhtauden. Jumala näkee Kristuksessa sinut ja minut pyhinä ja puhtaina. Me omistamme häneltä tulevan vanhurskauden, Jeesuksen pyhyyden ja puhtauden, joka kätkee meidän syyllisyytemme, syntisyytemme, antaa sen anteeksi ja Jumala näkee meidät Kristuksessa pyhinä ja puhtaina. Siinä on armon ja anteeksiantamuksen ydin sanoma. Tämä siis Suomen lipun herallisesta viestistä voidaan nähdä hengellisestä näkökulmasta. Tästä puhuu muun muassa edesmennyt teologian tohtori Kaarlo Jalkanen viimeisessä haastattelussa vuonna 2006 Koko nainen -lehdessä. Se oli otsikoitu Risti on voiton merkki. Ja tässä hän tuo esille juuri Suomen lipun heraldista viestiä hengellisestä näkökulmasta. Suomen kielekkeisen valtiolipun, muun muassa kielekkeisen valtiolipun ristin keskellä on edelleen Suomen leijona. Ja tällä Suomen leijonalla on vahvat yhtymäkohdat, muun muassa Jerusalemin lipun kanssa. Vasemmalla kuvassa Suomen kielekkeinen valtiolippu, leijonalippu, ja oikealla Jerusalemin lippu, jonka keskiössä leijona. Rohkenee ajatella, että tämä Suomen leijona ei kuvaa leijonaa, ei ainakaan Suomessa ollutta leijonaa, koska niitä ei täällä ollut. Jotkut väittää, että Ruokolahdella olisi nähty jäljet, mutta me tiedetään, että täällä niitä ei ole ollut. Mutta Israelissa on ollut. Ja Juudan leijona, Jeesus Kristus, joka näkyy Jerusalemin vaakunassa. Ja tämä Jerusalemin vaakunaan, siitä tarvitsee epäillä. Siinä on Juudan leijona. Ja ensimmäisen Mooseksen kirja luvussa 49, meillä on väliotsikko Jaakob siunaa poikansa, jakeet 80. Nyt en ole varma, oliko väliotsikko, mutta siinä kerrotaan, kun Jaakob siunaa poikansa. Juuda, veljesi ylistävät sinua, sinun kätesi on iskevä vihollistasi niskaa, sinun isäsi pojat kumartavat sinua. Juuda, sinä nuori leijona, saalilta olet noussut poikani, hän on kyyristynyt, käynyt makulle kuin leijona, kuin jalopeura. Kuka uskaltaa häntä häiritä, ei siirry valtikka pois Juudalta, ei käskeän sauva hänen suvultaan. Hänen heimostaan on tuleva se, jolla on valta. Häntä kansat tottelevat. Ja nyt tiedetään, että tämä profeetia, joka tulee Jaakobin kautta ennussana, se viittaa Jeesukseen, Kristukseen,
Juudan leijonaan teurastettuun karitsaan, niin kuin Johanneksen ilmestyksessäkin Johannes kertoo, kun hän kuvailee, kun hän näkee hänen taivaassa. Tuo Juudan nimi tarkoittaa, hebrean sana Juuda tarkoittaa, he ylistävät. Tässä diassa Suomen vaakuna vasemmalla ja oikealla Ruotsiin kuuluneen Folkunga-suvun vaakuna 1300-luvulta. Ainakin tänne saakka voi jäljittää Suomen vaakunan historiaa. Kun joitakin vuosia sitten kävin vaimoni Johannan kanssa Uppsalan tuomiokirkossa ja tutustuin siellä muun muassa tähän Kustaa Vaasan hautamuistomerkkiin, jossa näkyy Suomen leijonavaakuna, jonka päällä on kruunu, niin silloin mulla meni uusiksi ne näkökulmat, josta ne aikaisemmin saa opetusta, että nuo ruusukkeet kuvaavat Suomen maakuntia ja tuo sapeli, jota tuo leijona tallaa, on itäisen Venäjän joukkojen sapeli. Nimittäin Suomesta ei ollut tuohon aikana vielä tietoakaan. Suomi oli osa Ruotsia. Tämä Kustaa Vaasan muistomerkki on siis 1580-luvun alusta. Ja silloin tuo vaakuna on siinä. Ja silloin Suomen maakuntien lukumäärä ei ollut 9. Ne on vaihdelleet historian saatossa. Myös silloin, kun Suomi oli Ruotsin vallan alainen. Mutta niillä täytyy, siis näin rohkinen ajatella, olla joku muu heraldinen viesti. Ja edelleen tiedetään, että Venäjän armeija ei ole koskaan käyttänyt sapelia. Käyrää miekkaa, mutta ei koskaan sapelia. Eli tämäkin, minkä olen oppinut, jos Venäjän käyrä miekka tai sapeli, niin meni uusiksi. Ja tämä lisäsi vaan entisestään mielenkiintoa tähän Suomen virallisen kansallisuustunnuksen leijonan vaakunan historiaan. Mä rohkenen ajatella, että kysymyksessä, niin kuin taisin mainita, on Juudan leijona, eli Jeesus Kristus. Viittasin siihen profetiaan, joka tuli jo Jaakobin siunatessa kaikki 12 poikansa ja Juudan kohdalla olleeseen sanomaan, jossa valtikka pysyy hänen suvussaan, sieltä tulee käskiä. Ja meidän Johanneksen ilmestyksen luku 15, tekee 4-6. Johannes näkee kirjakäärön, joka on sinetetty 7 sinetillä, mutta sitä ei voi aukaista. Ja sitten Johannes itkee. Voisiko ne saada auki? Minä itkin katkerasti, kun en löytänyt ketään, joka olisi ollut arvollinen avaamaan kirjan tai katsomaan siihen. Mutta yksi vanhimmista sanoi minulle, älä itke, Juudan heimon leijona, Daavidin juuriverso on saanut voiton. Hän avaa kirjan ja murtaa kaikki 7 sinettiä. Ja minä näin, että valtaistuimen 4 olennon edessä vanhiten keskellä seisoi karitsa. Se oli kuin teurastettu, ja sillä oli 7 sarvea ja 7 silmää. Ne Jumalan 7 henkeä, jotka on lähetetty kaikkialle maailmaan. Juudan leijona, teurastettu karitsa. Johannes näkee hänet taivaassa. Hänellä on valta ja oikeus avata tuon kirjakäärän 7 sinettiä, jotka raottavat vielä toteutumattomia maailmanhistorian tapahtumia, jotka edeltävät seuraavaa pelastushistorian huippukohtaa, eli Herran Jeesuksen toista tulemista hänen paluutansa kunniassa. Näin tuon Suomen vaakunan keskellä tästä näkökulmasta rohkenee ajatella, että turvallisesti voi sen omistaa, on Juudan leijona, Herra Jeesus Kristus. Tuo punainen väri tuossa vaakunassa. Tämän varmistin tältä Israelin raamattuseuran toiminnanjohtajalta
pastori Viktor Kalissarilta, joka vaikuttaa siis Israelissa, messianinen juutalainen. Hän sanoi, että punainen ja veri tulevat hebreassa samasta sanajuuresta. Nyt Juudan leijona, arvollinen avaama, teurastuttu karitsa, punainen väri vaakunan pohjalla, veren väri ja veri ytimessä, kun puhutaan anteeksi antamuksesta, sovituksesta, lunastuksesta ja uskossa vastaanotettavassa vanhurskaudesta, eli Jumalan kelvollisuudesta. Ytimessä risti, Jeesus Kristus, Juudan leijona, teurastettu karitsa ja hänen verensä, joka on lunastusmaksu jokaisesta, joka turvaa hänen, ostettu vapaaksi, Jeesuksen kuoleman kautta sovitettu Jumalan kanssa Jeesuksen veressä ja saa anteeksi, kun turvaa Jeesukseen ja on sisällä pelastuksessa. Sitten seuraavaksi tuo miekka, joka tuolla leijonalla on kädessä. Se on kaksiteräinen miekka. Ja se oli erityisesti Rooman armeijan lähitaisteluväline. Ja hebreaskirjeen luvussa 4 meille kerrotaan Jumalan sanasta, ja se liittyy miekkaan. Se kuuluu näin: Jumalan sana on elävä ja väkevä. Se on terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Se iskee syvään ja viiltää halki sielun ja hengen nivelet ja luiden ytimet. Se paljastaa sisimmät aikeemme ja ajatuksemme. Jumalalta ei voi salata mitään. Kaikki, mikä on luotu, on avointa ja alastonta hänelle, jolle meidän on tehtävä tili. Nyt Jumalan sana, se verrataan kaksiteräiseen miekkaan. Ja mitä Johannes sanoo Jumalan sanasta? Se lähtee jo hänen evankeliumissa ensimmäisistä jakeista. Alussa oli sana, ja sana oli Jumalan tykönä, ja sana oli Jumala. Ja ei ole epäilystäkään, kun Johannes jatkaa, että kysymyksessä tuo Jumalan sana on Herra Jeesus Kristus. Nyt edelleen vaakuna heraldinen viesti tästä näkökulmasta. Miekka kuvaa Jeesusta, Jumalan sanaa. Tuo vaakunan leijona polkee ja käyrää sapelia. Niin kuin aikaisemmin mainitsin, tuo käyrä sapeli ei ole, niin kuin minulle oli opetettu, Venäjän armeijan käyttämä ase. Mutta ketkä käyttivät käyrää sapelia? Ottomaanit, osmanien vallan aikaiset, soturit ja poliisit. Eli tuo Roomaakin laajempi osmanien suurvalta, joka tuli Viinin porteille saakka 1500-luvun puolivälin jälkeen. Ja saksalaiset muodostivat Kroatian alueella 1943 muslimeista 13 Faffen SSN vuoristodivisioona. Ja nämä divisioona otti omaksi tunnuksekseen sapeli, käyrän sapeli. Ja tämä perustui siihen, että tätä olivat käyttäneet muslimit palvellessaan osmanien vallassa, muun muassa tuolla alueella poliiseina. Ja tuon joukon nimi oli Hantsaar, ja tuo Hantsaar viittaa tuohon käyrään sapeli. Siis tällainen yhtymäkohta löytyy tuon sapelin kautta. Tässä on tuon Hantsaar-joukon sotilaita, ja voi nähdä, kuinka heidän kauluslaatassaan on nimenomaan tunnuksena tämä käyrä sapeli. Ehkä paremmin näkyy vielä tästä kuvasta. Jotenkin ajattelin, että Raamatun ilmoituksen näkökulmasta mikään muu uskonto tai ideologia ei pelasta ihmistä. Mitä tuo juuri leijona tekee? Hän polkee valhetta.
islamin valhetta niin, että se sanoma olisi se ainoa pelastussuunnitelma. Ei ole mitään muuta tietä elävän Jumalan yhteyteen kuin Jeesus Kristus. Nuo ruusukkeet tuossa oikealla olevassa Suomen virallisessa kansallisuustunnuksessa, vaakunessa, aikanaan opetettiin, niin kuin taisin sanoa, että ne olisivat Suomen maakuntia. Mutta jo 1580-luvulla Kustaa Vaasan muistomerkissä ne ovat tuossa leijonan vaakunassa. Rohkenen ajatella, että niiden viesti on jokin muu. Ja jos ajatellaan juutalaisuutta, niin siellä se liitetään esimerkiksi ikivanhassa Esterin kirjassa, sen kannessa, jossa se, joka näkyy tässä diassa, ja Efraim Israel, se ruusu kuvaa 10 kadonnutta heimoa. Jotkut ovat nostaneet tästä näkökulman myös, että ne kuvaavat 9 hengen hedelmää, nuo 9 ruusuvetta. Hengen Galatalaiskirjan luvussa 5, jakeet 22 ja jakeet 23, jae 23. Hengen hedelmää taas ovat rakkaus, ilo, rauha, kärsivällisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, lempeys ja itsehillintä. Kaikkia noita meitä kehotetaan tavoittelemaan. Jumalan armosta meissä voi tapahtua kasvua, joskus kovankin kivisen pellon kyntämisen kautta, että ne voivat näkyä meidän elämässä enemmän. Ne tuovat meille enemmän lepoa ja rauhaa ja iloa ja ennen kaikkea meidän lähellä eläville. Mutta rohkenen ajatella tästä ruusukkeesta vielä toisen näkökulman ja tuoda sen esille. Olen itse kantanut noita omassa kauluslaatassa, kun palvelin kapteenina ilmavoimissa. Ja tuo ruusuke, joka siis tulee meidän leijonan vaakunasta, on Raamatussa hyvin samantyyppinen kuin mantelikukka, viisterälehti. Ja rohkenenkin ajatella, että tuossa Suomen vaakunassa nuo ruusukkeet ovat mantelikukkia, kuvaavat mantelikukkia. Ja mitä mantelipuu tekee Israelissa? Se kukkii ensimmäisenä ja se antaa hedelmät viimeisenä. Se on ensimmäinen ja se on viimeinen. Ja nyt kun puhutaan Jeesuksesta, Johanneksen ilmestys, luku 1, jakeet 17 ja 18. Johanneksen teksti, kun hän näkee Jeesuksen. Hänet nähdessäni minä vaivuin hänen jalkoihinsa kuin kuollut, mutta hän laski oikean kätensä päälleni ja sanoi, älä pelkää, minä olen ensimmäinen ja viimeinen, iäti elävä. Minä olin kuollut, mutta nyt minä elän aina ja ikuisesti. Minulla on kuoleman ja tuonelan avaimet. Ensimmäinen ja viimeinen. Näin nuo heralliset ruusut, ne voivat ilmentää mantelikukkia ja liittyä nekin tuon vaakunan heralliseen viestiin, jonka ytimessä on koko ajan Jeesus. Eli ensimmäinen ja viimeinen. Tästä näkökulmasta Suomen lipun ja vaakunan heraldinen viesti on vahva. Vahvasti Jumalan sanan kalliolta nostettu. Ja kun ajattelee Suomen historiaa, mistä on selvitty, niin jotenkin tuntuu siltä, että ne, jotka ovat halunneet ilmentää sanomaa näiden Suomen kahden virallisen kansallisuustunnuksen kautta, lipun ja vaakunan, ovat rakentaneet sen sellaiselle pohjalle, että me voimme tänä päivänä olla kiitollisia, että tuo heraldinen viesti on kantanut meitä ja toivon sydämestäni, että me hukkaisi näitä näkökulmia, jotka voidaan nähdä siis meidän lipusta ja vaakunasta.
ihan sattumalta törmäsin, kun historia on lempiaiheeni, ja luin historian tekstejä. Ja kun Suomi oli osa Ruotsia, ja Ruotsi perusti 3. tiedekorkeakoulun, kuninkaallisen akatemian, sen nimi oli tuolla kuninkaallinen akatemia, ja tuo 3. perustettiin Turkuun. Ensimmäinen Tukholmassa, 2. Tartossa, ja nyt sitten Turkuun. Ja kun Turku paloi 1827, niin pääkaupunki siirtyi Turusta Helsinkiin, ja myös tuo kuninkaallinen akatemia, silloinen tiedekorkeakoulu, siirtyi Helsinkiin. Ja mielenkiintoista on nähdä, että tuolloin, ennen valistuksen aikaa, kun Jumalan sanaa kunnioitettiin, niin tässä kuninkaallisen akatemian sinetin keskellä on tekstinä ensin vuosiluku 1640 ja sitten Sakarian kirja ja luku 6 ja värssy 8. Kun tuo pääkaupunki siirtyi Turusta Helsinkiin Turun palon jälkeen, niin Helsingin yliopistonkin sinetissä säilyvät ihan saman tekstin. Eikä siinä kaikki. Tässä vaakunan ovaalisen osan ylhäällä, sen keskellä, oli Turun kuninkaallisen akatemian aikana ja samoin Helsingin yliopiston aikana Jumalan nimi, JH2H, niin sanottu tetragrammi, joka vokalisoituna kuuluu Jahve. Eli Jumalan nimi ja sitten Sakarian kirja luku 6 ja jae 8. Eli Jumala oli tiedekorkeakoulun sinetin keskiössä. Ja mitä tuo Sakarian kirjan luvun 6 ja 8 ilmentää? Se on yksi Sakarian näystä, ja otan siihen ennen jaetta 8 kaksi edeltävää, eli jaket 6 ja 7. Mustien hevosen vetämät vaunut ovat lähdössä kohti pohjoista maata. Valkoisten vetämät länttä kohti ja kirjavien hevosten vetävät vaunut etelään päin. Kaikki nämä vahvat hevoset odottivat innokkaina käskyä lähteäkseen liikkeelle. Herra sanoi, menkää kiertelemään maata, paina mieleesi ne hevoset, jotka lähtivät pohjoista kohti. Tämä siis tuo jae 8. Paina mieleesi ne hevoset, jotka lähtivät pohjoista kohti. Ne vievät minun henkeni pohjoiseen maahan, jotta se vaikuttaisi siellä. Paina mieleesi ne hevoset, jotka vievät minun henkeni pohjoiseen maahan, jotta se vaikuttaisi siellä. Tiedän, että tästä on alkukielestä on erilaisia tulkintoja kuin mitä tässä on. Mutta rohkenen ajatella, että näiden mielessä, jotka suunnittelivat Turun kuninkaallisen akatemian sinetin, joka meni myöhemmin Helsingin yliopistoon, ja oli siellä vielä vajaa 10 vuotta sitten sinetissä, kunnes se muutettiin. Olen kuullut perustelun, että siksi, että se digitaalisen maailman aikana on helpompi. Sitä on helpompi käyttää. En tiedä, onko näin, mutta joka tapauksessa tämmöisen viestin on kuullut. Mutta hyvin pitkälle näihin päiviin Helsingin yliopiston sinetissä oli siis Jumalan tetragrammi hänen nimensä ja myös tämä Sakarian kirjan kohta. Niin nämä, jotka suunnittelivat tuolla sinetin, niiden tulkinta on ollut sama kuin se on meidän tämän päivän ja edeltävässä käännöksessä. Että heidän rukouksissa on ollut se, että me muistamme, että Jumala on luvannut lähettää henkensä. Eivät he muuten sitä siihen olisi laittanut näin rohkinen ajatella. Jotenkin tämäkin pohja kertoo siitä, kuinka vahvasti Jumala on ollut läsnä, kun on suunniteltu eri symboleihin hedallista viestiä ja nyt konkreettisesti Helsingin yliopiston sinetin kautta. Mielenkiintoista on se, että arkkipiispa Gustav Johanssonin tiedetään sanoneen, että Jumalalla on 2 lelilapsia, 2 maata.
ensimmäinen Israel ja toinen Suomi. Kun jotenkin ajattelee näiden maiden historiaa, Jumalan oikeudenmukaisuutta kansojen keskuudessa, hänen armollisuuttaan ja uskollisuutta, paljon löytyy yhtymäkohti. Ei pelkästään lipuista, vaan historiasta. Edelleen norjalainen huomattava teologi Ole Hallesby, niin joka oli ehdolla muun muassa kirjallisuuden Nobel-palkinnon saajaksi aikanaan, kun eli, niin hän on sanonut, että Suomella on erityinen asema ollut Jumalan suunnitelmassa. Ja hän perusteli sitä sillä, että Suomi on ennen itsenäisyyttä ja itsenäisyyden jälkeen saanut poikkeuksellisen paljon herätyksen aikoja. Ja ehkä tätä näkökulmaa ei itse osata niin ajatella. Toinen, mitä Ole Hallesby sanoi, on se, että Suomi oli tuohon aikaan suhteutettuna asukasluku lähetystyön pikkujättiläinen. Eli me emme ole pelkästään saaneet kokea Jumalan siunausta herätysten kautta ja hengellisen elämän kautta, joka on vaikuttanut yhteiskunnassa, vaan olemme saaneet olla viemässä sitä, niin kuin Jeesus on kehottanut lähetyskeskuissa, muillekin kansoille. Jotenkin nämä Suomen historiaan liittyvät asiat, jotenkin ne niin palauttaa mieleen sen, että me emme hukkaisneet tuota lähdettä, elävää Jumalaa, hänen kunnioittamista, hänen sanansa kunnioittamista ja häntä rukouksessa avuksi huutamista yksityisenä henkilönä emmekä yhteiskuntana, vaan saisimme kokea sitä selviytymistä, jonka saamme kokea kuin elämäni yhteydessä. Jeremian kirja luvun 6 ja 16, se alkuosa, on tullut rukoukseksi minulle tuo viesti tähän päivään. Siinä sanotaan Juudan kansalle Jeremian kautta. Näin sanoo Herra, pysähtykää ja katsokaa, minne olette menossa. Ottakaa oppia menneistä ajoista, valitkaa oikea tie ja kulkikaa sitä, niin löydätte rauhan. Vaikka historiasta ei voi eikä tarvi elää tulevaisuutta, sieltä voi, niin kuin Jeremian kautta tuli Juudan kansalle viesti, ottaa oppia. Ottaa oppia, tietää mikä on se tuki ja turva, jota ihminen ja kansakunta voi elää todeksi. Näin juhannuspäivänä, Suomen lipun päivänä, voi iloita siitä, että Suomen virallisissa kansallisuustunnuksissa, lipussa ja vaakunassa näkyy Jumalan pyhyys, hänen kunniansa ja hänen armonsa, joka ydin on risti ja jossa on keskuksena Juudan leijona ja hänen kautta tuleva pelastus uskossa Jeesukseen, yksityisille ihmisille ja kansakunnalle tuki ja turva.